Moikka! Olen opintopsykologiharjoittelija Emilia täältä XAMKista. Ja tämä on 3 minuutin tietoisen läsnäolon harjoitus, jolla voit tukea keskittymistäsi missä tahansa opiskelu- tai työpäivän vaiheessa. Ota auksi mukava, tukeva asento tuolilla, jalkapohjan lattiaa vasten, selkä suorana. Sitten voit hengittää kerran tai kaksi syvään ulos omaan tahtiisi ja antaa hartioiden laskeutua paikalleen. Voit myös sulkea silmät, jos se tuntuu hyvältä. Näin huomio ei karkaa sitten siihen, mitä ympärillä tapahtuu. Suuntaa huomio jalkapohjiin. Miltä niissä tuntuu? Voit tuntea vaikka kylmyyttä, ehkä lämpöä, kihelmöintiä tai jotain ihan muuta. Miltä sukka tai kenkä tuntuu jalan pohjaa vasten? Voit vähän kuulostella. Voit myös vähän heilutella varpaita, että saat vielä tukevamman tunnon lattiaan. Miltä varpaissa tuntuu tällä hetkellä? Entä jalkapöydissä? Jossain vaiheessa huomaat huutavasti, että ajatus on lähtenyt harhailemaan. Se on ihan normaalia. Tuo vaan aina lempeästi se ajatus takaisin sinne jalkoihin. Aina uudestaan ja uudestaan. Sitten voit siirtyä niukkoihin. Miltä niukoissa tuntuu? Ja niukoista voit siirtyä pohkeisiin. Voit kuulostella niitä pohkeita. Kuulostella, että tunnetko vaikka housujen materiaalin pohkeita vasten. Tuntuuko niissä kireyttä, kuumuutta, kyymyyttä, jotain muuta? Vai tuntuuko niissä tänään yhtään mitään? Voit myös huomata, että joihinkin jalkojen osiin on helpompi keskittyä kuin toisiin. Sitten voit nousta pohkeista reisiin. Kohdista huomio siihen, miltä reisissä tuntuu tällä hetkellä. Lopuksi siirretään huomio vielä istumalihaksiin. Miltä tuoli tuntuu kehoa vasten? Tunnetko sä ehkä, miten tuoli kannattelee omaa kehoa, kun istut siinä? Lopuksi voit hetken aikaa kuulostella koko kehoa. Miltä tuntuu olla tässä hetkessä, juuri nyt? Ja voit hengittää muutaman kerran vielä sisään ja ulos, semmoiseen omaan luonnolliseen tahtiin. Ja sen jälkeen voit kiittää itseäsi tästä harjoituksesta ja avata silmät. Kiitos, kun otit tämän ajan tukeaksesi omaa keskittymistäsi.